tärkeää on, että taiteilijalla on iso roskis. Sun täytyy vaan yrittää. Et jos sulla on niinku liian jotenkin kova narsistinen kynnys, että sä et niinku edes kehtaa omien silmien edessä epäonnistua, niin silloin on kyllä hankala päästä eteenpäin. Mä oon kuvataiteilija ja lähinnä teen öljymaalauksia, jonkun verran akvarelleja ja ympäristötaidetta. Ja sit mulla on muutama taideterapiasessio aina silloin tällöin. Puita mä oon maalannut ja se on ollut niin kun ihan lapsuudesta saakka. Siinä on jotain niin kuin hirmu inhimillisestä tuollaisessa puussa, hermosysteemi. Tai Suomenlinna, jos sä odotat Suomenlinnaa lauttaa, niin siinä on yhdessä ääressä muutama puu, joka muodostaa niin kuin ihan kuin keuhkoja. Jossain vaiheessa, kun mä pyöräilin aina tänne kaapeliin, niin mä tulin Hietsun hautausmaan kautta. Ja silloin siinä yhdessä paikassa oli iso vanha hopeapaju, jossa oli iso reikä, että yksi oksa puuttui. Ja sitten siinä vieressä on niinku vettä, missä usein oli joutsenia. Ja siihen aikaan mä kuuntelin usein Cherubini Requiemia. Niissä on tuollaisia syviä miesääniä, joka laulaa aamen, aamen. Ja sitten niinku jotenkin tämä kaikki kasaantui päässä ja sitten tuli just tällainen iso työ, jonka nimi oli Joutsenlaulu, eli vanha puu, joka näyttää ihan siltä, kun se niin kuin laulaisi bassoäänellä. Ja tämän prosessin nimi on psykologian kielellä, se on sublimointi. Ja usein se just tällä tavalla tapahtuu, että niin kuin jonkunlaista matskua kerääntyy päähän ja sitten se saa jonkun muodon ja sit paperille tai kankaalle. Ei se ihan helppoa, mutta se jotenkin tuntuu vaan siltä, että nyt riitti tämä. Tuossa on nyt yksi vaihe, mutta suurin piirtein kun mä olin saanut ton valmiiksi, niin mä tajusin, että tästä on pakko tehdä muutama versio. Niin kun, että jos ajattelet musiikkitermeillä, niin se voisi olla tällainen variations on a theme. Tulee ensin joku tällainen pääteema ja sitten sä teet ne variaatiot. Siinä on tietty tunnelma, mikä on ilmeisesti ollut mulle hirmu tärkeä. Ja sen takia mä oon maalannut niitä. Ja varsinkin nyt, kun metsät niin kuin häviää ja niitä hakataan alas ja tollaista, niin tosta on tullut kannanotto, vaikka se ei alun perin ollut. Mulla on maalaus ja musiikki ovat olleet mulle tosi tärkeitä ja syvä psykologia. Että nämä kolme on tollaisia asioita, joista muodostuu jonkunlainen tollainen hermeneyttinen spiraali, joka niin kuin kasvaa ja ne vaikuttaa toisiinsa ja antaa niin kuin lisää bensaa.